Se on morjestus, rakkaat katsojat ja ystävät. Kuten huomisitte, lähti pakoputki irti tästä meidän mustasta diplomaattimersusta, kuusisylinterinen bensavehje. Ja tää oli erittäin lujasti tuolla, jouduttiin tästä halkaasemaan tätä pakoputkea aika pitkälti, että se vanha ruostunut liitoskohta pääsi vapautumaan, mutta siltikään ei tarvinnut särkeä tuota etummasta putkea tuosta. Ja tätä putkea on jo korjattu niin paljon, että todennäköisesti tätä joudutaan myös hyvin paljon elvyttämään. En usko, että käytän enää tätä äänenvaimentajaa, joka tässä on. Mutta se jää nähtäväksi. Kyllä siihen nyt uutta tarviketta varmaan sitten joudutaan kumminkin hommaamaan. Elikkä tuo helpottaa huomattavasti työskentelyä, kun saadaan täältä irti noita osia, jotka on ruostekorjaukseen edessä. Täältä on nyt lähtenyt lokari pois. Päästähän näkemään ihanasti lisää näitä ruostepaikkoja. Listoja otetaan pois. Kaikki nuo listat lähtee pois. Sitten täältä on tosiaan lähtenyt takapyörät on otettu pois. Sitten täältä on takapuskuri lähtenyt pois. Ja täällä näkyy nyt sitten aika mehukkaasti nuo korjauspaikat. Tässä kun koputtelua tätä hommaa eteenpäin, niin ei ole mitenkään kauhean uutta, että koko ajan nämä reijät pikkuhiljaa laajenoo ja lopuksi saa yrittää etsiä, että mistä sitä ehjää peltiä löytyy. Mutta tällainen vasara on erittäin hyvä ja käytännöllinen, nimittäin jos haluaa pitää lyhyemmällä tätä vasaraa, että tämä on niin lyhkäisempi, tarkempi lyödä tällä, niin tällainen ehdottomasti kannattaa hankkia. No niin, nyt täältä on lähtenyt aika reippaasti materiaalia. Tämä täytyy hioa tietenkin ja tuolta sisäpuolelta massat, mutta kumminkin alkaa löytymään pikkuhiljaa peltiä, se on lohdullista. Tämä alkaa pikkuhiljaa etenemään. Nämä kannattaa kaikki tietenkin nuo pellireunat mahdollisimman suoraksi, niin helpottaa omaa työskentelyä. Ja toinen vaihtoehto on se, että jos olisi tehnyt vaikka sapluunan ensiksi ja sillä sapluunalla sitten, tai tehnyt pellin ensiksi ja sitten pellin painanut päälle ja leikannut sillä. Mutta kun nyt on semmoinen tilanne, että tässä ei kertakaan meinaa oikein nähdä, että missä kohtaa edes on ehjää peltiä. Niin nyt kun mä ruvasin tästä näin purkamaan ja tätä reunaa, niin eli kun mä leikkasin tästä tämän pois, niin sitten täältä alkaa vaan lisää löytymään tätä mätää. Täältä menee käsi läpitte. Tuolta näkyy muuten tuonne. Näin. Niin nyt kun tuo pelti on hajalla tuolta, niin on kaikista helpointa vaihtaa koko tämä pohja pelti tästä. Eli kokonaan tämä pohja. Niin otetaan tämä pois tästä. Täältä ruuvit pois. Lähtee tämä roiskeläppä pois kokonaan, niin pääsee kunnolla käsiksi tuon. Tämmönen 123 mersuhan on oikeasti kaikista paras mersumalli. Varsinkin jos se sattuu olemaan, että siitä on ruostesuojattu asiallisesti. Koska kun mä rupesin leikkaamaan tuota peltiä irti, niin no, sehän leviää koko ajan siitä. Moni varmaan ihmettelee, että minkä takia mä yleensä rupesin tätä tekemään. No, vähän kauppasin tätä ensiksi tätä autoa pois. Mutta tämä ei mennyt kohtuuhinnalla kaupaksi ja mä ajattelin, että pitää ruveta itse kunnostamaan, koska justiin tätä samaa konetta, tätä bensakonetta kutosta ja justiin tällaista samanlaista alkuperäistä mustaa samaa vuosimallia ei löydy yhtäkään katsastustilastojen mukaan rekisterissä olevista. Eli jos mä saan tämän rekisteriin, niin silloinhan tässä olisi ensimmäinen, eli aika harvinainenhan se olisi. Ja tää on tosiaan oikeesti ex-diplomaattiauto, sen verran mä tiedän. Tässä on ollut diplomaattikilvet. Että vaikka tässä menisi koko ensi talvi, ensi kesän puolelle, että tämä auto on valmis, niin mitä sitten? Pikkuhiljaa.
saadaan vaihtelua kanavalle. No joo, siihen malliin se nyt jää sitten tällä kertaa. Tuo kohta.